Tervetuloa takaisin mun kanavalle ja uuden videon pariin. Jos me ei ole tavattu aikaisemmin, niin moikka, mun nimi on Helena. Tällä videolla me käydään läpi vähän kirppislöytöjä, mitä mä löysin ollessani tuossa aiemmin viikolla Virossa, pääasiallisesti Rakveressa, mutta vähän muualtakin. Ja mä näytän teille kaiken sen saaliin, mitä mä sieltä sain. Yhteensä taisin shoppailla kirppiksillä hetkonen 74 euron edestä, mutta sillä kyllä tosi paljon löytöjä tuli myös tehtyä. Mä en tule tällä videolla tekemään try-onina, eli vetää näitä vaatteita päälle, vaan esimerkiksi mun Instagramissa jo, koska mä en polttanut olla pitämättä näitä päällä jo aikaisemmin, niin esimerkiksi mun Instagramista näkyy, että osa näistä vaatteista mitä näyttää päällä ja tulevaisuudessa varmaan näyttää loputkin, tai näkyy varmaan loputkin vaatteet, joten mä näytän tässä nyt vaan näin esittelen teille nämä mun kirppislöydöt, mitä kaikkea tosiaan tuli löydettyä. Mutta sen pidemmittä alkulöpinöitä aloitetaan. Ensimmäisenä tosiaan mä kävin sellaisella tosi isolla itsepalvelukirppiksellä. Sieltä itsepalvelukirppikseltä niin ostin nyt 40 euron edestä vaatteita. Se tuli kaikkein isoin saalis ja niistä kaksi tuotetta oli alennuksessa. Jos toista mä en itse asiassa tiedä, mikä se niistä oli, koska kumma kyllä. Kun mä nää maksoin, niin siinä kassalla se siis myyjä otti ne, mä en tiedä tarvitsi tietysti niitä omia, johonkin oman kirjanpitoon vai mihin, niin otti ne kaikki laput pois, missä oli ne hinnat, joten mun piti vähän yrittää muistin syövereistä kaivella, että mitkä näiden tuotteiden hinnat oli, mutta nää nyt on suunnilleen oikein. Mut joo, mennään itse asiaan. Ensimmäisenä tuotteena löytyi tällaiset superkorkeat farkut. Nää tulee siis oikeesti varmaan niinku siis reilusti yli navan, jossa on tällaiset ihanat ruusuprintit. Ja nää oli siis Dividedin eli henkkamaukan koko 36 ja näistä mä maksoin 3 euroa. Ja täytyy kyllä sanoa, että sit mä rakastan sitä, kuinka korkeat nämä farkut on. Nyt 3 eurolla oli ihan niinku loistava löytö. Ja mä näitä mä ehdin jo tosiaan käyttää. Ja mulla on ainakin semmonen mielikuva joskus, että henkkamaukkahousut ei olisi ollut niinku hirveän laadukkaita siis sillä tavalla, että ne lörpähtää helposti, mutta näin ainakaan, kun mä kävin geokätkelemässä näillä housuilla, niin näillä ei ainakaan tapahtunut siinä mitään, vaikka siinä paljon kyykisteltiin ja ties missä asennoissa oltiin, joten nää on ihan mahtava löytö. Toisena on yksi kalleimmista löydöistä, mitä sieltä löytyi, on tällainen mekko, ja tää on kans henkkamaukka. Mä oon sanonut tämän joskus aiemmillakin näillä kirppisvideoilla, että jostain syystä mä tosi paljon tykkään henkkamaukka vaatteiden tyylistä, ja vaikka mä mielellään haluan niitä enää uusina ostaa, niin nähtävästi kirppiksillä mä edelleen ajaudun niitä ostamaan. Mutta tähän ensin mä odotin koko 36 tämmönen vihreä raidallinen tämmönen kauluspaita tyylinen mekko, jossa sitten on tällai vyötärökiristysnauha, ja sitten tästä edestetään tosiaan täysin napitettava. Eli tosi tämmönen elegantti, klassinen mekko. Ja tää on siitä kiva tuote, että sen takia raski maksaa tuon 7 euroa, koska vaikka vähän tyyli muuttuisi ajan kanssa, niin tällaiset klassiset vaatteet on sellaisia, että ne toimii aina, joten sellaisia ei haittaa laittaa vähän enemmän rahaa, vaikka olisikin henkkamaukkulaatua. Sitten kolmantena mennään mun lempparin väriin, eli sinapinkeltaiseen löytyi tämmönen body. Tää on Stradivarius-merkki, I don't know, missä sitä myydään, koko S. Ja tosiaan tämmönen pitkä hihanen, ihan perus tämmönen trikoo-paita, miksi se sanotaan, joka on bodin muodossa, ja jossa on tällaiset nepparit tuossa edessä. Ja tää maksoi 2,5 euroa, mikä on mun mielestä just oikea hinta tämän tyyppisestä vaatteesta. Jos muuten kirppisvideot on sun juttu, niin laita tuosta alhaalta mun kanava tilaukseen, niin ei tuu mene tulevaisuudenkaan kirppisvideot sulta ohi. Sitten löytyi pari teepaitaa. Ensimmäisenä löytyi Conversen teepaita, joka koko on hetkinen euro L. Ja no, en tiedä, koska se oli valmiiksi solmittu ja mä en ole tätä solmua avannut. Palkanen Konssin paita, joka maksoi 50 senttiä. Ja täytyy sanoa, että kun puhutaan teepaidoista ja topeista, niin 50 senttiä euroa on mun mielestä just oikea hinta, joten tää oli ihan sikahyvä löytö. Sitten on toinen teepaita, joka on vähän kalliimpi, tää maksoi 5 euroa. Tää on miesten teepaita. Tää on koko en itse asiassa tiedä mitä koko veikkaan, että XL, ja merkki on tämmönen kuin Tapout, Never Heard myöskin. Ja tää on tämmönen aivan ihana printtipaita, varmasti upea laitettavaksi farkkujen kanssa, tai sit tää on niin pitkä, että jos alle laittaa semmoset sortsit, niin pystyy käyttämään vähän niinku teepaitamekkona. Ja takana on myös printti, joten mun mielestä aivan mahtava löytö. Sitten löytyy lappusortsit,
3 eurolla. Tää on jännä, näitä on varmaan jossain vaiheessa myyty siellä enemmänkin, koska tätä samaa mallia näkyy eri kirppareilla tosi paljon eri kokoisina. Tää oli koko XS merkiltä Monki. Ei sano mulle yhtään mitään, mutta mä olin vähän huolissani, meneekö XS mun päälle, mutta näissä ei ollut mitään ongelmaa. Ainoa mikä näissä on, että nämä mun maku on ehkä ihan vähän boringit, joten todennäköisesti mä tuun tekemään näihin jotain vähän kulutusta triplippiä. Vähän niin kuin sillä edellisellä videolla, missä mä tunnasin niitä kaikkia farkkuja, mitä oli kirppikseltä ja äidin varastosta ja muualta löydetty, niin varmaan teen näihin vähän samantyyppisiä kulutuksia kuin sillä videolla, mutta muuten siis aivan mahtavat ja tosiaan 3 eurolla just hyvä löytö. Sitten löytyi myös pitkiä paitoja, löytyi tämmönen kroppipituinen, tämmönen vähän lyhyempi. Tää näyttää tässä ehkä vähän hassun väriseltä, mutta tää on oikeesti tämmönen vähän niinku maaston vihreä, mutta tosi semmonen tumma, melkein jopa ruskeeseen taittua, mutta on oikeesti siis vihreä eikä ruskea. Tää on tämmönen puoliksi edestä avautuva ja tosiaan tämmönen ihana lämmin, mutta kroppipituinen. Ja tää maksoi vaan 1 euron. Tää oli vähän semmonen vaate, että mä mietin, että ostanko sitä vai enkö osta, koska tää ei suoranaisesti ollut tarvetta, mutta tää oli vaan ihana ja pehmeä ja näin, ja kun se maksoi euron, niin kyllä mä sitä ostin. Sitten on kallein tuote, minkä mä tuolta ostin, on tämmönen villaneule, napitettava villaneule. Mä laitan tosta ylimmän napin kiinni, näette paremmin. Ja tän hintapyynti oli siis 10 euroa, mutta tää oli sellaisessa pöydässä, jossa oli 30% ale. Eli tää oli toinen niistä tuotteista, jotka oli alennuksessa. Mä en tiedä, mikä tosiaan se toinen tuote on, mutta tää oli 30% alennuksessa. Eli loppujen lopuksi mä maksoin tästä 7 euroa. Ja tää on tämmönen yli iso luonnonvalkoinen villaneule vaan. Ei mitään sen kummempaa. Ja tässä ei jää mitään merkkejä jäljellä. Ihan vähän ehkä näkyy jotain marjan tai ruusun reunaa tossa, mutta tosiaan en tiedä, että minkä merkkisestä tuotteesta on kyse tai minkä kokoisesta tai mitään, mutta tämmönen löytyi 7 eurolla. Sitten löytyy yksi ihan semmonen tuote, mitä lähdettiin hakemaankin, joka on siis farkkutakki, iso farkkutakki. Ja tässä on itse asiassa vielä kaiken maailman kulutuksia ja ruusukuviointeja ja muuta. Ja täytyy sanoa, että ruusukuviointit ei normaalisti ole mun lemppareita, mutta nähtävästi tänään mulla on ruusua päällä, ruusua tässä, ruusua niissä yhdessä farkuissa. Että ehkä tietyllä tavalla ja hyvällä tavalla tehdyt ruusut nähtävästi kuitenkin on mun juttu. Ja tää on FP Sisters -merkkinen, joka tarkoittaa sitä, että tää on tuolta New Yorkerista ostettu New Yorkin tuotteita, ja tää on koko XL, ja siksi tää onkin tämmönen valtavan kokoinen. Ainoa, mitä mä mietin vielä, että pitääks mä sen tämmösenä vai mahdollisesti kroppaisiks mä sitä ihan sen vertaa, että mä leikkaisin tän alasauman täältä pois. Mut se jääkö vielä nähtäväksi. Mut tosiaan sanoinko jo, että mun muistaakseni tää hinta oli 7 euroa. Tää oli niitä tuotteita, että kun mä näin tän, niin mä olin heti sen, että mä haluun tän, ja sen takia mä en hirveesti kattonut sitä hintaa. Joten kun mulla ei loppujen lopuksi ollut näissä mitään kuitteja tai mitään, niin tää oli yksi niistä, jos mä en ole ihan varma, minkä hintainen se oli. Jos muuten säkin tykkäät kirppistelystä, niin paina mulle tuosta alhaalta peukkua, koska se tukee tosi paljon mun kanavaa ja mä arvostan sitä ihan sikana. Sitten on taas euron tuotteita, eli mä löysin eurolla tällaisen ihanan värisen hupparin. Ja tää on ihan syystäkin euro, olisi voinut melkein olla 50 senttiäkin, koska tässä on tosi paljon kulumaa. Tässä on tosi paljon nukkaa, mä en tiedä näkyykö se sinne kameran toiselle puolelle. Mut koska tää oli niin ihana värinen, tässä on tekstit hihoissa ja edessä, ja tää oranssin sävy on tämmönen ihana, vähän kulahtanut ruosteiseen taittuva, niin tää on tämmönen iso huppari, mut kuitenkin niinku paitahuppari, ei mekkohuppari. Joten tämmönen löytyi eurolla. Ja sitten on tän kirppiksen viimeinen tuote, joka on sitten myöskin huppari. Tää huppari maksoi 3 euroa, ja tää on siis tämmönen pitkä huppari, jota pystyy sitten, tai jota mun on tarkoitus käyttää sitten ihan niinkun hupparimekkona. Ja tää on, mikäs tuote tää on? Mä en tiedäkään tämmöistä merkkiä. Smog Regular Fit koko XXL. En tiedä sanooko tää merkki teille yhtään mitään. Mulla ei sano. Sitten mä kävin toisessa itsepalvelukirppiksessä, joka oli tosi paljon pienempi. Se oli myynnissä ihana semmonen Leviksen farkkutakki, joka oli siis sisältä sellaista, mä en tiedä mitä, semmoista lämmikemateriaalia, jotain tedyä tai jotain. Ja sitten oli 20 pyyntiä, mutta se oli koko S.
Joten siis S menee mulle kyllä päälle, ei siinä mitään, mutta silloin kun on kyse tällaisesta farkkutakista, varsinkin semmoinen, jos on pehmustet sisällä, mä olisin halunnut, että se olisi ollut M tai jopa L, että se olisi oikeasti semmoinen iso, rento ja lämmittävä, eikä semmoinen, että se on semmoinen tämmöinen olo se päällä. Joten se jäi sinne, mutta selkeästi niin kuin hyviä vaatteita löytyi. Sen lisäksi löytyi kahdet farkut, joista toiset on nämä. Ja nämä on kans vähän niin kuin noi, oli ne ruusfarkut, niin nämä on kans korkeat farkut ja se on nyt tässä ollut teemana. Monella videolla etsii sekä mom jeansseja että ylipäänsä korkeita farkkuja. Suomessa niitä ei ole niin paljon löytynyt, mutta toisaalta mä oon käynyt Suomessa enemmän just noilla tällaisilla niin kuin kontissa ja kierrätyskeskuksissa, missä on lahjoitusvaatteita, ei niin paljon niitä itsepalvelukirppiksi, joten ehkä Suomessakin, jos kävisi esimerkiksi se, mikä siellä on Tapiolassa Metriksen vieressä, se on ihana, mä oon joskus käynyt sen, ja mun mielestä oli kivoja vaatteita, niin silloin niin voisi luulla, että sieltäkin löytyy. No, mut yhtä kaikki, nyt löytyi Virosta, ja nää ei ole ihan yhtä korkea, mutta selkeästi menee yli navan, ja nää on tosi kivaa matskua. Nää on Zarasta koko 38, 36 olisi voinut olla vielä parempi, mutta silti nämä menee tosi hyvin. Nämä on muuten ihan simppelit tai nolla, että tässä on toisessa polvessa on tämmöinen iso rippi, mikä sopii mulle paremmin kuin hyvin. Ja nämä oli 8 €, ja samoin oli toisetkin farkut, jotka mä sieltä löysin, jotka on itse asiassa nämä, mitkä mulla on nyt päällä. Ja nämä oli niin kuin Bershkasta, ihan niin kuin mom jeans nimellä, koko 36. Tai mom fit nimellä koko 36 olevat farkut. Ja nämä on tämmöiset, jos nämä on tämmöiset enemmän normaalit sinertävät, niin nämä on tällaiset ihan vähän harmaaseen taittua, tosi kylmän sellaiset kivat. Ja molemmista oli pyynti 8 €, joskin jommat kummat niistä oli alennuksessa, koska mä maksoin vaan 12 €, joten todennäköisesti toinen niistä on ollut semmoisessa pöydässä, jossa on ollut -50% kyltti, joten toiset niistä saatiin 4 €. Sitten mä kävin sellaisessa kirppiksessä, joka oli vähän semmoinen mun mielestä just näiden konttien ja kierrätyskeskusten tai Uffien tapainen vähän tämmöinen siistimpi kirppis, joka ei ollut itsepalvelukirppis, mutta siellä huomasi kans, että ne hinnat oli aika pilvissä. Siellä osa tuotteista oli edukkaampia, mutta kaikki oli lähtökohtaisesti vähän kalliimpaa. Mitään ei oikein ollut vaan eurolla. Mutta sieltä mä löysin esimerkiksi just tän ruusutopin, mikä mulla on päällä. Tää maksoi 3,5 €. Tää on kans henkkamaukasta, joskin tää on koko 32, mikä on aika ihme. Mä ihmettelen, miten se edes menee mulle päälle. Mä en tiedä sitten, millaiseksi tää on alun perin suunniteltu, mutta tää menee mulle sekä rinnuksista että kainalosta, että näin, joten kelpaa mulle. Missähän vaiheessa mun kamera oli tolleen tippunut alaspäin? No, I don't know, nyt mun päälläkin taas näkyy, jos se hetki aikaa oli kadoksissa. Sitten tosiaan sieltä Humanasta mä ostin siis tän paidan ja yhteensä ostin siis 19 €, ja muun muassa ostin tällaisen jälleen, tämmösen sinapin keltaisen sävyn, mistä mä tykkään, niin tämmösen taas nyt tällä kertaa lyhythihaisen podin. Tää on vähän tämmöstä jännää matskua, mä en oikein tiedä mikä tää on, mut vähän tämmönen laaduttoman tuntunen materiaali, ehkä just tämmönen, tiedätkö mitä perusrättikaupoissa myydään. Mutta no joo, tää on henkkamaukka. Mulla on juttu henkkamaukkaan. Henkkamaukka dividedin koko M, mutta se tästä näkyy kaikki läpi. Tää on vähän tämmönen, että mä tykkään, muutenkin tykkään mennä paljon ilman rintaliivejä, niin tää on kans niitä, niin tässä pitää ehkä jotain vähän nännisuojaa käyttää, ettei näyttää täältä läpi. Mut 3,5 € löytyy tosiaan tällainen. Sitten löytyy toinen toppi. Tää on 4 €, ihan tämmönen perus musta tämmöstä siistiä laskeutuvaa kangasta olevaa materiaalia toppi. Tää on Lindexiltä alun perin koko S, ja tää on myös tämmönen ihana, kun se laittaa farkkuihin, niin laskeutuu tosi ihanasti ja tosi semmonen klassinen ja hyvässä kunnossa oleva, ja vaikka kirpparilla tosiaan ei tee mieli hirveästi maksaa mitään ylimääräistä, niin tällaisista klassisista vaatteista niin piti kyllä maksaakin, koska ne on sit sellaisia, ne menee koko loppuelämän. Sitten löytyi 4 € tämmönen Big Bogin, kans tämmönen vähän lyhyempi kropattu malli, jossa on sitten tämmöset vähän tämmönen hippi tai pesantti, niin kuin, mikä on edes pesant suomeksi? Tämmönen maalaistyylinen tämmönen paita, jossa on nämä roikkuvat tämmöset ihanat nauhat. Mä itse asiassa tosi samantyylisen mekon sieltä kontista silloin, mistä on kirppisvideo kanssa. Ja hyvin samantyyllisiä, joskin siellä oli vähän eri sävystä sinistä, mutta tämmöisen tosiaan ostin, ja tämä maksoi
4 euroa. Ja lisäksi sieltä Humanasta löytyi kauan odotetut lappuhaalarit. Mä laitoinkin silloin sinne Instagramiin sieltä ensimmäiseltä itsepalvelukirppikseltä, vai miltä ne oli, kun löytyi yhdet lappuhaalarit, joo, sieltä ekalta. Mun ne oli ihan liian isot, että niistä ei olisi tekemälläkään saanut sopivan kokoisia, mutta Humanasta löytyy sitten, nää on kans FP Sistersin, eli mikä mä taas sanoin, New Yorkerin tuote, koko S, ja sitten kun mietin, meneekö S päälle, mulla meni paremmin kuin hyvin, ja hinta on 5 euroa. Ja nää on tosiaan tämmöset kireä lahkeiset, mikä on just se, mitä mä halusin, mä en halunnutkaan sellaisia superlöysiä, vaan tällaiset siistit lappuhaalarit. Mä oon niin kikseissä, että mä löysin nää. Nyt on oikeastaan yhtä hattua lukuun ottamatta. Kaikki ne, mitä mulla oli keväällä semmoset, että mä haluun kirpparilta löytää juttuja, niin kaikki paitsi semmonen hattu on löytynyt. On ollut kyllä ihan sika hyvä kirppari kesä kautta kevät. Sitten kun me lähdettiin paluumatkalle Tallinnaan, me pysähdyttiin vielä Raplassa sukuloimassa. Ja meillä oli aika tiukka aikataulu siellä, niin mulla oli vaan 10 minuuttia aikaa. Mä kysyin mun tädiltä, että mikä olisi hyvä semmonen kirppis, missä kannattaisi käydä, ja se suositteli. Ja siellä oli kyllä niin ihania vaatteet kanssa, että mä olisin voinut viettää siellä tosi paljon enemmän aikaa, mutta koska mulla oli vaan 10 minuuttia aikaa, niin mä yritin käydä ne kaikki läpi tosi nopeasti, ja sieltä löytyikin sitten loppujen lopuksi tämmönen ihana hame. Ja vaikka siis oli kyllä niin kuin ihana paikka, niin nää oli kans semmoista, siellä on tosi paljon hintapyntiä 10 ja 12 euroa, mikä on mun mielestä. Tai siis en mä tiedä, miten mieltä olette, kommentoikaa tuonne alas, mikä on teidän mielestä niin kuin hyvä kirpparihinta, koska mun mielestä kirpparilla, jos ei ole nyt kyse jostain sellaisesta melkein uudesta merkkituotteesta, niin mun mielestä kirpparilla mikään ei saisi maksaa yli 10, mielellään niin kuin alle 10, kaiken pitäisi olla yksinumeroisia, mitä siellä myydään, koska niin kuin se on kuitenkin käytetty tuote. Tai no, se on mun mielipide. Mutta oli siellä onneksi jotain halvempiakin, koska tää oli 3 euroa. Ja tää on kans yllätys Henkka Maukan, joskin tää on koko 40. Mä kyllä ihan testasin sitä ja tää istuu tosi nätisti mun vyötärölle. Ja tää on tämmönen vähän pidempi hame, oikeastaan tämmönen hyvin trendikkäämpi tuonne puoleiseen pohkeeseen. Mutta tässä loppuu napit tähän keskelle matkaa tässä. Eli tässä on edessä tämmönen halkio ja napit loppuu tähän. Eli tää on tosi kiva, ihana tämmönen kesähame. Ja nyt kun on vielä tulossa viimeinen viikonloppu kesäsäitä, niin mä ajattelin, että mä oon huomenna menossa asuntomessuille, niin varmaan sinne laitan tän sitten päälle. Ja nyt kun näitä kaikkia vaatteita löytyy niin paljon, niin mun täytyy tietysti tehdä vaatekaapista vähän myöskin tilaa. Ainakin noin farkut on sellaisia, että mä tiedän, että mun lähtee näiden uusien 3 farkujen edestä varmaan 5 farkut vaihtoon eteenpäin myytäväksi, kun on löytynyt vielä parempia, jotka on vielä enemmän oman tyylisiä, vaikka edellisetkin on kivoja. Ja nyt kun tämä video tulee maanantaina, niin jos te olette kiinnostuneita, niin itse asiassa mulla on kirpparipöytä Reelovessa, Töölössä, Töölön Riilavessa, eilisestä sunnuntaista viikon eteenpäin, eli lauantaihin asti. Eli jos kiinnostaa käydä kirpparoimassa mun vaatteita, niin Riilovesta löytyy multa rekki tämän viikon ajan lauantaihin asti. Mutta tosiaan, kun mentiin sitten Tallinnaan, niin oikeastaan meno- ja paluumatkalla mulla on ollut aikaa kirpparoida siellä, ja nämä kaikki löytyi Rakvedestä pois lukien toi viimeinen hame, joka oli Raplasta. Mutta toivottavasti tykkäsit tällä kertaa tällaista erilaisista, että ei ollut thrift with me, että tuu kirpparille munkaan, eikä nyt ollut try-onia, niin toivottavasti tykkäsit tällaisesta enemmän haul-tyyppisestä, missä mä esittelen mun kirppislöydät, ja painakaa peukkua tosiaan tästä alhaalta, jos tykkäsitte, niin tiedän vähän minkä tyyppisistä videoista tykkäätte. Ja laittakaa myös kanavatilaukseen, jos kirppistely ja muu tämmönen downshiftaaminen ja ekologisuus on teidän juttuja, niin tosiaan laita tosta alhaalta, ei kun tältä puolelta ja kumman puolen kanavatilaukseen, koska silloin saat, ja siitä kellonkuvasta myös kannattaa laittaa hälytykset päälle, koska saat aina ilmoituksen, kun mulle tulee uusi video, ja se myös tukee ihan äärettömän paljon mun kanavaa, jota mä arvostan ihan sikana. Mutta tältä erään sanon sinulle kiitos, kumarus, ja näkemiin. Nähdään ensi viikolla. Moikka moi!